Moi! Niin kuin huomaatte, niin me eletään aikamoisen sekamelskän keskellä. On banaanilaatikkoa ja muuttolaatikkoa ja sun muuta. Me irtisanottiin meidän kämppä tosiaan pari viikkoa sitten ja 2 viikon päästä pitäisi luovuttaa että kämppä just ennen meidän reissua. Ja kaikki meidän kamat me saadaan meidän yhdelle ystäville. Ne oli niin mukavia meille, että he antaa meille tilaa heidän varastoistaan ja heidän kämpästään, että me voidaan laittaa meidän kamat sinne. Ja 8 kuukaudeksi sen aikaa, kun me ollaan reissussa. Sitten reissun jälkeen me etsitään uusi kämppä itsellemme. Ja täällä me ollaan muuton keskellä. Pieni kiire on saada kaikki kamat pakattua, mutta eiköhän me ehditä ja päästään tästä kämpästä muuttamaan pois. Mutta tämäkin kaikki kuuluu nyt tähän matkajärjestelyihin, että ei riitä pelkästään se, että suunnitellaan reissua ja suunnitellaan matkakohteita, vaan nyt kovalla kiireellä pitää myös pakata kamoja ja muuttaa pois. Eli tämä on nyt aika iso osa tätä projektia, tämä kämpästä pois muuttaminen. Ja sitten reissun jälkeen uuden kämpän etsiminen. Mutta täältä sekä Melskan keskeltä siunattua loppuviikkoa.